Miesten telinevoimistelun kilpailukausi käynnistyy nyt keväällä ja Tomi Tuuha hyppäsi heti ensimmäisessä kilpailussa 3 kierrettä Chukaharaan. Nyt meillä on mahdollisuus päästä vähän katsomaan, että miten Tomista 3 kierrettä harjoittelee ja kertoo meille, että millainen hyppy se on ja mitä vaatii hypätä 2 kierteestä 3 kierteeseen. Mennään salille. Tomi, miltä tuntuu hypätä Chukaharaan 3 kierrettä, jos vertaa 2 tai 2,5 kierteeseen? Onko siinä paljon eroa? No kyllä siinä on aika isokin ero, että vaikka se on pelkästään 0,5 kierrettä loppulentoon, niin kyllä siinä joutuu aika paljon enemmän tekemään siinä ennen sitä loppulentoakin hommia. Juoksuvauhti olisi hyvä, että se olisi aina oikeastaan samanlainen. Että semmoinen rento, että siihen juoksuun ei tarvitsisi keskittyä ollenkaan ja se kulkisi mahdollisimman nopeasti. Ponnistusvaihekin pitäisi olla vielä samanlainen, että sitten laudalta kun hypätään käsille, niin siinä pitäisi saada tosi paljon semmoista räjähtävää voimaa. Kun kädet osuu pukkiin, niin 2,5 kierrettä, se saa ehkä vähän päästä se työntö läpi, että yläkroppa saa jäädä vähän roikkumaan, mutta 3 kierteessä niin pitää oikeastaan vähän nopeammin tapahtua se työntö vielä ja tapahtuu se kierteeseen lähtö vähän enemmän niin kuin sisäänpäin. 2,5 tulee kasvot menosuuntaan päin, että se on vähän kevyempi nilkoille ja muutenkin niin kuin kropalle tulla alas. Ja 3 kierrettä, kun se kääntyy kasvot pukkiin päin, niin se voi huonosti tullessa jäädä aika pahankin asentoon ja taittaa nilkat siinä. Että se on, siinä pitää tosi hyvin olla vireillä sitten, kun hyppää noita kovempia hyppyjä. Kyllä se on aika vaikea, että ei oikeastaan kovinkaan moni maailmassa hyppää. Että varmaan 10-15 maksimissaan hyppää ja maailmassa hyppää 3 kierrettä. Yksi asia vaan kulkee mielessä, että se on se onnistunut kisasuoritus. Et mä käyn sen 1 tai 2 kertaa mielessä läpi koko suorituksen ja sitten lähden sen kimppuun siinä.